Hei, olen Helena Kujama Metachem TK:sta ja terveystaitona valmennuksesta. Tässä meditaatiossa voimaannutamme paksusuolta. Paksusuoli sijaitsee mahassamme ja vastaa ruoansulatuksen loppuvaiheen toiminnoista. Erityisesti poistaa kaiken sen, mikä ei ole imeytynyt matkalla. Paksusuoli alkaa oikealta alamahalta, nousee siitä ylös kohti oikeaa kylkikaarta, josta se kaartaa vasemmalle, ulottuen vasemman kylkikaaren kohdalle, kaarjautuen siitä alas ja ulottuen peräsuoleen saakka. Aloittakaamme siis tämä meditaatio. Ota itsellesi hyvä asento, jossa voit olla rentona ja rentoutua tämän meditoinnin ajan. Laita silmät kiinni ja hengitä nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Anna hengityksesi syventyä. Hengitä luonnollisesti kerta kerralta syvempään. Muista hengittää luonnollisesti ja pakottamatta. Sallien hengityksesi tapahtua ja ulottua kerta kerralta syvemmälle. Huomaa, kuinka hengityksesi pidentyy ja laajentuu. Hienoa. Havaitse ja näe yläpuolellasi aurinko ja auringon alla puhtaan valkoinen, korkeavärähteinen valoenergia, joka tulee suoraan lähteestä. Tämä energia on hyvin puhdistavaa, mitä nyt hengittelet. Anna tuon korkeavärähteisen puhtaan valoenergian ympäröidä sinut täysin, niin että olet tuon valon keskiössä. Hengitä jokaisella sisäänhengitykselläsi valoa sisään pääsi yläpuolelta, samalla kun hengität nenän kautta sisään. Anna tuon energian ulottua jokaiseen soluusi, kudokseesi, elimeesi ja jäseneesi, koko kehoosi. Hengitä sisään ja anna sisäänhengityksessä tulleen valoenergian ulottua jalkapohjiisi ja niiden kautta maan ytimeen. Havaitse, kuinka tuo energia palautuu maan ytimestä takaisin jalkapohjiisi sekä kulkee ylöspäin aina keuhkoihin ja sydämeesi asti, mistä hengität valoenergian ulos. Hengitä sisään koko kehon läpi, jalkapohjasta maan ytimeen, josta se palautuu jalkapohjien kautta. Uloshengityksellä sekä suusi että sydämesi kautta ulos. Kohdista nyt tarkkaavaisuutesi ja tietoisuutesi paksusuoleesi, kun seuraavan kerran hengität sisään. Hengitä ja ota yhteys paksusuoleesi. Hengitä ja kohdista huomio oikealle alamahaan, josta paksusuoli alkaa. Tunne ja tiedosta yhteys. Hengitä ja tunne myös paksusuolen energia ja sen toiminta tai toimimattomuus. Yhdisty paksusuolen energiaan
Ja ole kiitollinen kehomielellesi sen kyvystä tiedostaa tämä yhteys, sekä myös sen älykkyydestä toipua ja eheytyä. Tämä yhteys voi alkuun olla hämärä tai utuinen, mutta jatka silti. Anna siis hengityksesi ulottua oikealle alamahaan ja tunne se kohta, josta paksusuolesi alkaa. Hengittele ja jatka tutustumista paksusuoleesi ja seuraa suolen nousua ylöspäin. Huomaa se kohta, jossa paksusuoli kaartaa vasemmalle. Ulottuu vasemman kylkikaaren kohdalle. Ja edelleen kaareutuu alaspäin ja jatkaa matkaa kohti peräsuolta. Voi olla, että havaintosi kaipaavat vielä vähän harjoitusta ja sitä sinun kannattaa tehdä. Ja voi olla, että mielesi sanoo tekevänsä kaiken tuon havainnon, mutta älä usko kaikkea sitä, mitä mielesi sanoo, vaan jatka uteliaana ja tutustu kehomielesi toimintaan. Muista kiittää mieltäsi sen kannanotoista, ajatuksista ja anna ajatusten virrata ohitse. Huomioi ne ja anna virrata vaan. Muista hengittää nenän kautta sisään sekä myös pääsi yläpuolelta samalla. Silloin hengität puhdasta korkeavärähteistä valoenergiaa ja havaitse samalla, miltä paksusuolesi näyttää. Millainen sen muoto on? Millaisia mutkia tai kuvioita havaitset? Onko siellä liikettä tai liikkumattomia kohtia? Mitä väriä tai värejä havaitset? Millainen energia paksussa suolessa on? Onko se kevyt vai raskas? Ja mikä tunne nyt nousee esiin? Kuuntele tarkasti, onko paksusuolella sinulle asiaa, kysyttävää tai ohjeita. Muista hengitellä. Havaitse samalla muoto, väri, liike, liikkumattomuus. Ehkä jopa viestit. Anna nyt hengityksesi rytmin vahvistua ja nopeutua, ja pidä kiinni nopeutuneesta rytmistä. Mene epämukavuusalueellesi ja hengitä hieman nopeammin ja tiheämmin kuin tuntuu hyvältä. Havaitse samalla, kun hengität, havaitse, onko paksusuoleen jumiutuneena epäoikeudenmukaisuutta, vääryyttä, epämiellyttäviä tilanteita. Onko sinulle tapahtunut jotain sellaista, josta et ole voinut päästää irti ja joka nyt odottaa irti pääsemistään? Onko jokin muisto jäänyt jumiin kotoa, koulusta tai työpaikalta,
ja joka nyt on kiinnittyneenä paksusuoleen sekä jumiuttaa suolen toimintaa. Millaisia tilanteita sinulla nousee mieleen? Sellaisia, jotka nyt olisivat jo valmiina päästettäväksi irti. Irti epäoikeudenmukaisuudesta, vääryydestä ja epämiellyttävistä tilanteista, joten aika on mennä. Ja muuttua miellyttäviksi. Ja ymmärrettäväksesi. Kiitä kehomieltäsi saamastasi informaatiosta ja kysy nyt alitajunnaltasi, mitä väriä suolesi tarvitsee voidakseen päästä irti sekä eheytyä kokemastaan. Millä värillä nyt ympäröit erityisesti mahasi alueen? Tuo sitä väriä ympärillesi. Anna valitsemasi värin ympäröidä sinut ja kylve tässä värissä. Hengitä samalla sisään puhdistavaa ja samalla voimaannuttavaa valoenergiaa ja hengitä myös valitsemasi väriä. Hengitä sisään valoa ja väriä ja uloshengitykselläsi päästä irti kaikesta negatiivisuudesta, jumeista ja kokemuksista, jotka ovat olleet jumissa suolessasi. Hengitä sisään korkeavärähtistä valoenergiaa ja valitsemasi väriä. Ja uloshengityksellä päästät irti kaikesta siitä, mikä nyt on valmis poistumaan. Kaikesta niistä epäoikeudenmukaisuuksista, jumeista, vääryyksistä, kokemuksista, jotka ovat olleet jumiutuneena suoleisi. Huomaa samalla muutokset paksussa suolessasi. Kerta kerralta, mitä näet, kuulet ja tunnet toisin. Kun päästät irti, niin mitä muutoksia havaitset paksun suolen koossa, muodossa, värissä ja liikkeessä? Ole nyt valmis havaitsemaan suoleen jumiutunut tunne ja tunteen laukaisia. Mikä tarkalleen sai sinun kehomielesi reagoimaan niin, että paksun suolen toiminta muuttui? Mikä tarkalleen ottaen laukaisee tähän tunteeseen? Havaitse se. Ja sen jälkeen kiitä kehomieltäsi saamastasi informaatiosta. Hengitä valoa ja valitsemasi väriä sekä päästä irti jumista jokaisella uloshengitykselläsi. Ja tunne, kuinka suolesi puhdistuu ja voimaantuu.
Mitä uutta tunnetta ja minkälaisia uusia ajatuksia suolesi tarvitsee? Havaitse ja tarkenna suolen tarvitsemaan tunteeseen. Tunne se tunne, jota nyt tarvitset ja jonka joskus olet jo kokenut. Palaa siis aikaan, jolloin koit tuon tunteen ja ota se tunne mukaasi tähän hetkeen. Mitä tunnetta? Milloin sen koit? Mene siihen hetkeen, koe se tunne ja tuo se tähän hetkeen. Tiedosta uusi tunne, jonka nyt valitsit. Ja pysy tässä olotilassa sekä hengitä syvään uutta tunnetta, uusia ajatuksia sekä valoenergiaa. Huomaa, kuinka sinun kannattaisi ajatella ja tuntea jatkossa niin, että tuet paksun suolen toimintaa parhaiten. Millaisia ajatuksia liittyy tähän uuteen tunteeseen? Olet tietoinen intuitiollasi ja tunne, kuinka syvä rauhan tunne ja ohjaus pulppuavat alitajunnastasi. Poimi mieleesi kaikki ydinkohdat, viestit ja ohjeet, joita nyt sait. Näe, kuule ja tunne negatiivisuuksista vapautunut sekä uuteen tunteeseen voimaantunut elimesi. Voimaantunut paksusuolesi. Mitä muutoksia havaitset suolessasi? Mitä väriä tai värejä, mitä muotoja, mitä liikettä ja mitä puhetta nyt kuulet? Mikä on nyt toisin? Kiitä paksusuoltasi sekä mieltäsi heidän yhteistyöstään sekä yhteisestä toiminnastaan. Keskity nyt valoon pääsi yläpuolella. Hengitä muutama kerta tuota korkeavärähteistä ja puhdistavaa energiaa sisään ja sydämesi alueelta ulos. Sekä näe, kuinka se puhdistaa kerta kerralta ulkopuoleisesi alueen puhtaammaksi. Hengitä sisään pääsi yläpuolelta sekä nenän kautta sisään. Valoenergiaa, olet tuossa valon keskiössä. Hengitä sisään ja uloshengityksellä huomaa, kuinka tuo energia-aallot kulkevat sydämesi alueelta ulos ja kerta kerralta vievät kaiken kielteisen ja negatiivisen ympäriltäsi universumin tyhjään aukkoon. Hengität nenän ja pään yläpuolelta valoa sisään ja sydämesi alueelta poistuvat valoaallot puhdistavat aluettasi ja vievät kaiken tarpeettoman universumin tyhjään aukkoon. Hengitä tehokkaammin ja myös vapaammin. Anna energia-aaltojen hoitaa tehtävänsä niin, että ne kuljettavat kaiken kielteisen ympäriltäsi tuohon tyhjään aukkoon.
Näe sitten, kuinka kenttäsi ympärilläsi on puhdistunut. Ja kun olet valmis, sulje tuo universumin tyhjä aukko ja kiitä kaikkia kaikista. Kiitos, kiitos, kiitos. Tule nyt takaisin tähän hetkeen. Tunnista istuinta lattia allasi ja kuule ympäristösi. Venyttele käsiä ja jalkoja. Heiluttele sormia ja varpaita. Ja kun olet valmis, niin avaa silmäsi. Kirjoita nyt ylös kaikki havaintosi, kaikki saamasi viestit ja mieti, kuinka voit tietoisella tasolla toimia havaintojasi tukien. Mikä on ensimmäinen askeleesi, jolla voimaannutat myös jatkossa elintäsi? Kuinka aloitat ja kuinka toimit eri tavoin kuin ennen, jo tänään? Kiitos.